Heti kysymykseen, eli Riitta-Liisa Olympia viikko liittyen tähän recovery-statukseen ja se, että täällä on H-hetki, eli 30 kilometrin kilpailu on täällä alkanut ja se, että sitten näette, että tässä on niin very strained ja sitten on niin balance. Ja tietysti pyrkimyksenä on, kun lähdetään kilpailusuoritusta tekemään, että päästäisiin hyvin lähelle sitä tilannetta, ettei olisi ainakaan niin lähtöpaikalla ihan nakit ja muusia väsyneitä. Ja se, että tämä tiistaina on tehty kova harjoitus, eli viimeinen elimistö kun on vähän ärsytetty, ei mikään hirveän pitkä, 15-17 minuuttia kova harjoitus, jossa ollaan niin palautuksen taholta noustu tuonne very strained alueelle tarkkaa sitä, että ei ole missään mielessä heti seuraavana päivänä välttämättä valmiita tekemään harjoituksia, mutta kohta kun mä juttelen tässä kahden huippu-urheilijan kanssa, niin molemmat on ehkä lahjakkaimpia kestävyysurheilijoita, mitä Suomessa tällä hetkellä on, ja heillä on todella vahva kestävyystausta, ja he pystyvät kilpailemaan todella paljon ja tekemään todella koviakin harjoituksia edellä päivänä. Mutta että siinä tuleekin se valmentajan sitten niin miettiminen, että missä tilassa urheilija pitää olla, että se pääsee optimaalisempaan tilaan, tavallaan tilaan tekemään sitä optimisuoritusta. Eli ennen viimeistelyharjoitusta piti päästä erittäin hyvään tilaan, mutta saa viimeistelyharjoituksesta paljon irti. Ja sen jälkeen niin kuin muutamilla ylläpitävillä harjoituksilla tietysti sitä fiilistä ja lihaksiston tilaa nostetaan. Ja tässä nyt nähtiin, että me ollaan tehty kuitenkin semmoinen harjoitus, että ollaan pikkasen nostettu sitä lihaksiston tilaa ja luotettu siihen, että ilman muuta se vuorokaudessa palautuu tänne. Eli näitä tarvitaan niin pitkältä ajalta valmentajalle. Meillä on loistava työkalu nyt auttamaan sitä, että nimenomaan tuon recovery-statuksen kokonaisvuorituksen kautta me valmentajat opitaan tekemään oikeita täsmäharjoituksia urheilijoille, jotta ne on oikeaan aikaan oikeassa. Se me ei tiedetä nyt ihan tarkasti, että onko se Riitta-Liisan paras olo tämä, vai olisiko se kenties täällä, vai pitäisikö se olla täällä. Mutta tämä on meille loistava työkalu tästä eteenpäin, yrittää balanssoida sitä, että missä pitää olla, kun huippusuoritusta tehdään. Ja täältä, kun pettyneenä kiihdutettiin USA-Suomi-matsiin, niin kello sanoi, että 108 tuntia tarvitsisi palautusta. Ja just oli palautunut sitten eilen hiihti ihan hyvin, mutta että 108 tuntia, eli äärimmäisen koville joukossa 30 kilpailussa. Mutta se, että mulle henkilökohtaisesti valmentajana, tämä on se kiijuttu tässä meidän uudessa tuotteessa, miten kokonaiskuormitusta ja sitä palautuksen tarvetta pystytään niin kuin varsinkin kilpailukaudella. Ja kilpailukaudella pyritään huippusuorituksiin, huippu-urheilija tähtää onnistumisiin. Silloin tämä on todella tärkeä. Harjoituskaudella, kun pitää harjoittaa paljon, pitää olla väsynyt, ei voi olla aina valmis, niin silloin toki se on semmoinen kontrolli. Pitää olla koko ajan kontrolli siitä, ettei mennä yliväsymykseen. Mutta silloin pitää uskottaa treenata, silloin pitää olla todella väsynyt.